Joo. Nyt aletaan sitten kattelee, että onks mahdollisuuksia helposti. Tää on aina. Hoho. Meillä on täällä vielä kiinni yhden reissun tavaroita. Nyt mä kyllä kippaan ne tonne, että mä voin jotain käyttää. Tää lähtee menee nyt tää laatikko tästä roskiksiisiin. Meidän pitäisi nyt löytää jostain 12 voltin edestä sähköä. Tähän tulee nyt tällainen Ella-puhelimien huoltopiste. Tähän niitä pitää melkein ruveta meinaa keskittämään. Tässä olisi nyt se Pepekin poveri kyllä. Mä en nyt jaksa sitä ruveta rakentaa. Nyt mun pitäisi oikeasti se 12 volttia jostain keksiä. Mistä mä... Onks täällä edes muuten... sulake? Onko sulakkeet kunnossa? Näyttäis se siltä, että siellä olisi joku sulake. Sit se on joku 10 ampeeria tietysti. Otetaan nyt huvikseen, mitä tää on. Tässä ei näy. Tässä ei lue. Mikähän tää nyt sit oikeesti on? 3 ampeeria. Ei kai toi kolmosta vie toi tollanen pehje. Ehkä se nyt sit saa olla sen 3 ampeeria. Mistä mä teen nyt sähköä? Niin piti olla. Siis onhan meillä tässä näitä lähettimiäkin ollut testissä, niin pitäshän meillä nyt olla. Pitäshän meillä nyt olla näitä. Näitä muuten tarttis jostain näitä niin kuin näitä Ellaa puhelimen lähinnä Mokoman näitä näitä juttuja. Nyt on sitten seuraava ongelma, että miten mä saan kytkettyä sitten tän ei oo sitten semmoista adapteria ilmeisestikään täällä. N-liitin pitäisi saada käymään. Siis tommonen pitäisi saada käymään nyt tohon tonne. Sitä mä nyt mietin, että miten se nyt sitten tapahtuu? Eikö se ole valmista johtua missään? Me tarvit... Tossa olisi... NPMC:ksi. N-liitin saatas PMC:ksi. Saadaan me PMC:tä mitenkään... Niinku... Toks. Tähän täytyy tulla muutos tähän asiaan, että me saadaan näitä vaan yksinkertaisesti pitää päästä helposti testaamaan. Nyt ei saa enempää taakse. Tähän pitäisi vähän pöytäpinta-alaakin saada lisää. Mutta voi kuulkaa pojat, ihmiset, rakkaat seuraajat, tää on joskus vähän haastavaa tämä homma. Toi lähtee roskiin, että siitä tyhmiä koteloita pois. Mutta siis kun jos vaikka kuin.
haluaisimme niin kovasti miettiä. Tämä on NN. Eikö meillä nyt ihan oikeasti täällä olisi mitään? Tossa olisi kans johto, väärä johto. Mä muistan vuonna 2015 tässä lattialla pyöri semmonen johon pätkä, mut nyt se on ilmeisesti joku on sen siitä vienyt. Siinä on joku sen siitä vienyt. Siis kun toi se ei oo. Eikö se ole missään roikkumassa? Häh? Täällä on näitä kaiken näköisiä. Mikäs tämä on? Niitä adaptereitakin pitäisi oikeasti olla. Mikä tää nyt oikeasti on? Tääkin on pelkkä N-johto. Me ei nyt sellaisella jutulla me ei nyt oikeasti mennä kuuhun. Onks täällä nyt ihan oikeesti? Ei. Hei nyt ihmiset, kuulkaas hyvät kylän miehet. Me tarvittais muuten tonne pisteeseen mittarinkin, kun me ruvetaan tekemään täällä näitä korjauksia. Tuolla oli jotain, mä en muista mitä tuolla oli. Ai ai. Mistähän mä nyt oikeesti tekisin? Käydään kattelemassa tästä nyt sit kumminkin vielä. Siirtyy nyt kovasti tästä poistosuuntaan. Ei meillä noit roskaliittimiä taida olla. Mistähän mä saisin nyt? Onks mulla täällä? Mennään kattoo vielä täältä. Pois. Tällaiset typerät laatikot. Pois. Kauas pois. Katsotaas muuten. Onkohan se enää edes täällä ollenkaan? On, tossa oli joskus hyviä juttuja. Tässä olisi muuten saisi impedanssia, ei ole kyllä oikea tolla johdolla, mutta se ei maailma siihen kaatuu. Se ei todellakaan nyt siitä sovituksesta ole tää juttu kiinni. Tässä olisi johto. Sitten meillä olisi vielä yksi ongelma. Vai oliko se enää edes ongelma? Mulla oli jossain muuten vielä semmonen. Niinku näitä oli jossain laatikollinen näitä RCA-jatkojuttuja. Siis niinku, että millä pystyy jatkamaan tällaista kaapelia. On mulla niitä T-haarojakin jossain, mutta tässä on nyt tällainen. Tämä voidaan laittaa tohonkin. Noin. Nyt me saadaan se NX tänne.
Laitetaan täällä oikeasti lämpenemään täällä. Onks täällä edes sähköä? Hetkinen. Eiks meillä oo täällä nyt sit sähköä? Missä meidän kaikki sähkö menee? Onks tää nyt sit menny rikki? Häh? Nyt, niin no, ei se nyt vielä ongelmaa tossa tuo kyllä, vaikka toi oiskin menny rikki. Käydään katsoa tuon takapuolelta tätä hommaa. Kun. Se on toi musta johto. On se kyllä täällä kiinni. On se siellä kiinni, mutta tähänkin pitäisi oikeasti vetästä sähköt tähän kuomaan kunnolla. Mihin tää muuten menee? Ai joo, mä en tiedä mihin se menee. Onko siellä oikeesti sähkö? Minkäs takia täällä ei muuten oikeesti oo sähköä? Onks se oikeesti rikki? Voiks tää? Siellä sähkö, mutta ei se kyllä herää henki. Siinä onkin nyt sitten pitkäänhän toikin palveli oikeasti. Toihan oli hyvä värkki. Mutta kyllä se naksahtaa, mutta se ei lähde päälle. Täytyy tutki sulakkeet siitä, mikä siellä on. Vai voisiko töpseli olla väärinpäin? Sinne tuli vihreä piste tonne kuvaruudun keskelle. Se ei kyllä nyt selitä sitä, että kun tähän pitäisi syttyä näitä valoja.
Onko täällä niinku suurjännite olevinaan täällä? Näettekö siellä on vihreä piste? Se yrittää lähteä päälle, mutta ei lähde päälle. Kyllähän tää olisi kuntoon saatava tää. Hei, nyt lähti päälle, näettekö? Kattokaa. Yritti lähteä käyntiin. On tää konkka vika taas vaihteeksi. Nytkö lähti käyntiin? Nyt lähti käyntiin. Mä joudun ihmiset konkkaremonttiin tän vehkeen kanssa. Näköjään. Ikävähän toi on, että nää... Eikö enää... Eikö enää mihinkään voi niinku luottaa? Tää se on vähän tällaista. Kyllä nää vaan alkaa rappeutumaan nää vehkeet. Noin. Toski olis... Mihinkähän mä laitoin nyt sen sitten sen... Mä laitoin tohon ton. Meidän tarvis nyt sit löytää jostain toi... PNC jatkopala. Onks täällä? Ei. No mulla oli jossain laatikossa niitä ihan näitä RCA jatkojuttuja niin vaikka kuinka ja paljon. Mut ikävä kyllä en muista mihin mä oon ne laittanut. Mut nyt mun pitäis saada tämä käymään niinku tähän ja tonne Ellaa puhelimen perään. Väärällä impedanssilla, mutta ei nyt. Ei nyt kiinnitetä sellaiseen pikkuseikkaan huomiota. Toi on nyt vähän ikävä juttu, että toi ei lähde tosta kertaheitolla päälle, mutta siellä ei iso ongelmaa kyllä ole, se on ihan selvä. Taidan laittaa nyt. Ei nyt tässä tapauksessa on niin kauhean tarkkaa, että mä laitan tällaisen T-haaran tähän väliin. Laitetaan sellainen siihen. Laitetaan tällainen T-haara tähän välikköön. Sitten me olisi enää sitä sähköä vailla. Mistä sitä nyt löytyy? Sitä me tarvittas. Se ei varmaan itsekseen tähän tule se sähkö. Mistähän mä muuten playboisin sen 12 volttia? Lähetään kattelemaan. Tostahan sen saisi tosta Pepekin. Ja toi tähän tuleekin jossain kohtaa. Tähän tulee testipiste, mikä saadaan päälle kerta yhdestä nappulasta. Näin, mutta nyt mä etin tähän väliin kyllä jotain muuta juttua. Mulla pitäisi olla täällä jossain niitä 12 voltin pikkupovereita. Sellaiselle pääsis koestamaan nyt tätä hommaa. Ei siinä muuta. Ei siinä muuta. Mikäs tää virta lähettää täällä?
19.5 ei käy. 19. Tässä. Pitäisikö lähteä tuonne keskusvarastolle? Olisiko tässä keskusvarastolla mitään? Mulla oli joskus niitä maskottejakin. Mä joskus niitä keräsin ihan kauheen satsin yhdestä roskiksesta. Kun ilmasiksi sai, niin niitä kannatti hakea, mutta... Mä en nyt vaan löydä. Mä en nyt vaan löydä täältä. Täytyy lähteä tuohon keskusvarastolle, siellä voisi olla. Ellei nyt tässä sitten ole. Katsotaan. 19. Sillähän sais kuulkaas paljon lähetystehoa sillä 19 voltilla, eikö vaan? Niin, mun mielestä Ella-piirissä on ollut tapana. Laitetaan sinne 16 volttia, niin saadaan pari wattia lisää. Kun sille ei oikeasti ole mitään käytännön merkitystä sillä parilla wattilla. Seuraava etappi on se 50 wattia, jos haluaa niin kuin saada. Ja sitten 500. Ei tossa ole. Mutta onhan sillä nyt vähän merkitystä, mutta ei sen oikeasti ole sellainen. Hei, mä tarvitsen valoa. Mistä mä teen? Olisiko mun puhelin täällä paskus? Oh, tolla saa nyt vähän se nähtyä. Mennään tonkimaan täältä nyt sitten jostain kahden virtalähde. Tänne olisi kyllä voinut laittaa valon, kun ei muista. Siellä kyllä syttyy kaikki. Tosta noin. Noin. Toisella kerralla vasta lähtee käyntiin. No niin, mennään. Etsimään. Mikäs sä oot? 24 volttia. Ei kiitos. Hiiriä. Mikäs sä oot? 24 volttia. Ei kiitos. Täälläks tää mun tuski menee? Tällä me tarvitaan. Hei, valoa tänne. Nosta valoa. On paljon kivempi olla kuin valoa. Mulla on jossain niitä 12 voltin povereitakin. 5.2 voltti ne oli siinä. Mihinkähän mä oon muuten ne laittanut? Täällä on näköjään antennikamaa, täällä on säädettäviä vaimentimia. Koskahan nää jaksas järjestellä? Mitäs nää? Tässä on näitä suodattimia. Siellä Keminmaalla, siellä vaativissa katseluolosuhteissa tarttis muuten tällaisia. Ne ihmiset narisee siellä, että heille ei TV-kuva näy. Niin. Mittarillahan se mitattas, mutta siis ne kun haluu katella Ruotsin kanavia ja ne haluu katella monesta muustakin suunnasta niitä kanavia, kun ei niitä nyt vaan voi laittaa suoraan yhteen. Tai voi laittaa, mutta sit voi perustaa sen internettiryhmän, missä valittaa, ettei näy kuva. Se olisi kiva, kun ne ihmiset ymmärtäis, mutta kun eihän ne oikeasti ymmärrä. Mitäs täältä löytyy? 24 volttia, ei kiitos. Mihinkähän mä oon ne 12 volttiset laittanut kaikki? Mulla jossain niitä on. Täällä on D-linkkejä sun muita. Minne ihmeeseen ne on laitettu?
Tuolla allakin on jotain. Tuossa on muuten Vinluxin naamatauluja. Sitten täällä olisi näköjään... No, en mä sitä nyt siitä saa. Olkoon, sielläkin on videokasetteja. On tää kyllä. Mistäköhän mä nyt tekisin niitä virtalähteitä? Häh? Toski on yksi tietokone. Täytyy muuten katsoa, mikä sen juttu on. Tuossa on lisää tietokoneet. Siinä on yksi automaattisella tasonsäädöllä varustettu ykkösen, kakkosen ja kolmosen vastaanottojärjestelmä. Silloin kun mä siellä Hollolassa asuin, niin kun mä oon siinä mäen alla, niin se teki sitä, että aina välillä tuli pakkanen, niin tasot nousi niin paljon, että vahvistin säröyty. Tuli siis liikaa. Ja sitten matalapaineella tuli liian vähän. Mikä tarkoitti sitä, että laitettiin tuollainen automaattinen tasonsäätö. Se sitä sääti sitten koko aika siinä. Ja en mä löydä nyt oikeasti. 12 voltin poveri. Pitäis nyt löytää. Mistähän mä nyt sellaisen helposti löytäisin? Mikähän siinäkin muuten on, että niitä killuu tässä kyllä. Niitä oikeesti killuu tässä pitkin, mutta nyt sitten kun tarttis, niin ei killu. Senhän mä tiedän, että mulla on täällä jossain sellainen. Muistas vaan nyt missä. Ei tää ole todellista. Mikäs tää? Ei oo HP-läppäri. Ei. Mulla oli niitä sinisiäkin jossain. Kun muistas vaan missä. Toski on joku iso poveri. Mä en nyt halua sellaista isoa poveria tähän, kun mä haluun ihan ton ellaan puvelimen tosta ajoas. Mennään sitten. Hyvä, nyt syttyi valo. Mistähän me nyt löydettäis? Tossa olisi yksi poveri. Onkohan tää? Onkohan tää risa? Paljon täältä muuten tulee? Täältä ei varmaan hirveästi virtaa. 5 volttia, 30 volttia. Ei se varmaan ihan riitä. Pitäisikö tollanen poveri veivata nyt tonne pöydälle? Sitähän tarvitaan. Laitetaan se. Miksei mitä tällainen sanoo. Mulla on ollut näitä rikkinäisiä ja ehtiä ja kaikkea mahdollista siltä väliltä. Nääs nyt. Mistä taas nyt tällästäkin sitten? Aite taas toi nyt tuonne töpseliin. Töpseli on väärin päin. Ei tuu mitään. Tuossahan pitäisi olla. Kyllä sieltä jotain tulee. Tuo
Se on virtarajoituskin näköjään tässä vehkeessä. Potikathan tässä pätkii. Häh? Ei tää nyt ihan varmaan tämmönen diskovalokunnus olla. Eikö tätä oikeasti saa alaspäin? Millä tän saa valittua kumpi on kumpi? Eikö se on tuo jalamittari. Täällä on kyllä jotain hämärää. Kaikesta nähdään, että täällä on vaan hämärää. Ylöspäin menee, mutta alaspäin ei mene. Tää ei nyt ehkä ollut sit se ratkaisu kuitenkaan tähän asiaan. Mistä mä teen 12 volttia? Tää ei nyt ole tämä. Mä käänny alaspäin. Millä tätä saa käännettyä niinku... Pitäisikö tämän niin kuin kääntyä alaspäin nopeammin? Onko tässä oikeasti tarkoitus, että tämä menee näin hitaasti tänne alaspäin? Tippuuko se jännite sieltä oikeasti? Mutta oikeasti, jos tätä nyt pitää käännellä näin paljon, eikä se edes mene alaspäin. Onko täällä nupin alla joku ruumi, mikä luistaa nyt sitten siitä akselista? Katsotaas nyt, olisiko meillä siellä jotain semmoista välinettä, millä tän sais vähän kireämmä. Nyt rupes muuten kulkemaan. 12. Voisko siellä olla 12? Häh? Tehäs testi. Otetaas toi yleinen mittari tuolta. Toikin on muuten sellainen poveri, mikä pitäis varmaan viritellä virneeseen. Ei oo kyllä mikään... Ei oo kyllä mikään ihan älyttömän... Miten mä sen sanosin? Toi ylempi vetää tuolla omia rallajaan, mutta... Ei nyt oo mikään niin ihmeellisen. Ei tää oo mitään. Tää tulee 12.01. Kattokaa tot yleismittari. Näettekö te sitä? Laitetaas vähän. Tehän pitäis nähdä se nyt sitten siinä. Näkyykö siinä lukemat? Häh? Näettekö te? Nyt te jotain siinä näette. No. 13.8 on nyt säädetty täältä mittarista. Tuolta 13.8. Täällä ei pysy nää piukat kiinni, ellei mä pidä kiinni. Ja katsotaas nyt pätkiä.
Ei se hirveästi heitä. Kyllä se ihan hyvä poveri on näköjään tää tässä. Sitten aletaan tunkemaan tänne sit sähköä. Otetaan varmuuden vuoksi tosta. Kumpi täällä on niin miinus? Katsotaan nyt vielä se. Varmuuden vuoksi. Plussa on toi ylempi. Niinkö? Sininen on miinus. Sininen on miinus. Sitten me tarvittais tasapäinen meisseli jostain. Mistä me sellainen nyt löydetään? Tasapäinen. Meillä ei ole täällä kauhean isoja meisseleitä. No, eikö se lähde tälleen? Eikö me tälleen lähde? Siinäkin on yksi puhelin, se pitää. Nyt taas lenteli vähän tavaraa. Kalutkin on taas vähän mitä on. Minkä mä sanoin? Plussa ylös. Mä nyt en jaksa mitään spektrianalysaattoreita ruveta tässä nyt veivailee. Mä nyt sen vielä mittaan. Mä oon oikeesti niin vainuharhanen. Miinus alas, minkä? Joo. Nyt pitäis lähteä sitten. Ai niin, mutta eihän mulla ole mikrofoniakaan täällä. No. Millä mä pääsen tänne laittamaan? Hoho. Noin. Nyt siellä on virta. Mä en lähde nyt tästä irti ennen kuin mä otan tästä. Sitten me tarvittais toi mikrofoni. Mä vaan haluun kurkistaa ton taajuuden, että onko se kuinka mettässä. Kuinka pielessä se on.
Ja siihenkin pitäisi olla oma meisseli. Eli mä nyt meinaan säätää sen tällä. Tää on muuten ihan vähän, tällaisen ei saisi säätää, mutta kyllä sen saa säädettyä tollakin. Se ei ole oikea. Johtuu muuten siitä, että se on magneettinen, kun sä laitat sen siihen kiinni. Onks meillä täällä tavallista mikkiä jossain? Mistä me löydetään Mokoma Viisysin toi? Meillä tässä Mokoma Viisysin toi oikea mikki löytää. Onkohan meillä edes sellaista? Ja nyt sitten taas sellainen juttu, että onko. Katsotaan. Mikäs mikki tää? Nää on kaikki ripattuja nauhoja. Mikä näitä nyt alkaa tuntemaan? Merry. Väärä pää. Mitäs tällaisessa? Voisikohan tää olla oikein? No taas vielä vähän se. Mitä meillä täällä nyt oikein on? Tämäkin on väärä. Meillä on Mokoma 4-vitosen mikkejä täällä aika paljon. Siinäkin on. Onko tässä Mokoma 5-vitosen mikki? Tässä on oikea mikki. Mennään tää laittaa tuohonkin. Tää pitää muuten laittaa kuntoon, jos ei se ole jo kunnossa, ja laittaa se tonne. Tähän testipaikalle. Tännekin tulee se lussa. Onkohan tästä otettu lussanasta irti? Lähteekö sulake? Ei lähtenyt. Ei tää hirveen mettässä muuten oo paajuus, kattokaa. Se pitäis 27035 olla. Mut on se sen verran mettässä, että mä rupeen sitä vääntämään kyllä kohdalleen. Tän mukaan täältä lähtee 4,1 wattia. Aletaan ruuvaamaan. Sitten mennään. Ai niin, tää voi.
On tässä oma hommas. Mikäs se muuten oli oikeesti se kanavan 11 taajuus? Mä oletan, että se on 095. Tarkistetaan internetistä. Nyt se heittäisi 14 hertsiä siellä. Se saa mun puolesta olla meinaa tossa. Siinä olisi nyt toi. Siis enhän mä tiedä ihan tarkkaan ton mittarin kalibrointia, että täytyy sekin nyt muistaa. Mutta siinä olisi 7 parikymmentä hertsiä heittää. Saa mun puolesta ton heittää. En mä saa sitä tarkemmaksi mitenkä päin. Lämpötila vaikuttaa siihen. Sitten se 11A. Sekin heittää vähän se. 11A. Mä oletan, että se on toi 095. Katsotaan huvikseen, mitä toi netti sanoo mulle. Mitä netsku sanoo, kun laitetaan esimerkiksi tästä tää, kunhan tää nyt lähtee. Pitäis SSD-levy muuten jostain löytää. SSD-levyä kaipaisin näihin koneisiin. Mulla monessa koneessa onkin, mut kun ei oo ihan kaikissa koneissa. Joo. Ella puhelin taajuudet. Kato ennen kuin jatkat, niin hyväksy Googlen sopimus, hyväksytään. Ella puhelin, onks täällä Wikipediassa, niin onks täällä, ei oo taajuuksia laitettu, onhan nyt ihme juttu sit taas. 11A-kanavan taajuutta ei oo voitu laittaa. Voi taas, mikäs se 11 nyt on? 085, niin se oli 095. 095 on 11. No sehän on 095031. En mä sitä nyt rupea tarkemmin hieromaan, kun siinä tulee käymään sit niin, että kyllä mä sen saisin just eikä melkein nollille. Mut sit kun lämpötila muuttuu 10 astetta, niin se on taas mettässä. Et ei se nyt oikein. Tää periaatteessa pitäis tehdä silleen, että tää pitäis ensin ajaa käyntilämpöiseksi tää vehje ja eli pitää virroissa. Tämähän nyt on ollut kyllä virroissa tossa. Ja tää on ihan jees. Entäs sitten tää 7? Katsotaas nyt sit huvikseen vielä täältä vähän. Täältä näin. Mikäs tää pitäs olla?
Nyt pitäis olla... ...14 Hz heittää. Ei mun mielestä rupea tälle tekee enää yhtään mitään. Sit katsotaan toi... Mikähän täällä oli deviaatioruuvi muuten, kun mä en muista sitä. Eiks tää kertonut deviaatio mulle? Pitäis päästä ajamaan tänne vähän tota... tippaa! Mikähän se oli? Löytyisikö meiltä täältä internetistä tietoa kyseiseen asiaan? Motoma 59 FM-ruuvi. Tulkaa nää... Irroita pikkuprinttiruuvit. Eikö täällä oikeesti täällä radiohullujen sivulla ole ruuvausohjeita? Täällä on vaan lisäkanavia ohjeita. FM-ruuvi. Säätöohjeita. Tiiliskivi.com. RV1. Missäs meillä on RV1? Eiks täällä ole kuvaa? Lukeeks se? No se on toi. Mä muistelinkin, että se olisi ollut toi, mutta... Se on puolessa välissä. Nyt mä en tiedä, kumpi on kumpi. Suostuiskohan se muuten menemään tosta tota... Vuotaiskohan toi niin paljon, että se menisi tohon viereiselle. Viereiselle koneelle. Ai ai ai. Onhan tää nyt sitten ihan hauskaa. Se teoreettisesti voisi vuotaa tohon asti, vaikka toi keinokuormastos kiinni on. Ja nyt sitten toivotaan syvästi, että tuo mikrofoni oli sehdä. Oola. Täällä teillä on ääntä. Missä meidän ääni viipyy? Hei, mikä... Täältä ei muuten tule ääntä. Tää mikki on rikki. Halo. Mikrofoni. Halo, halo. Mikrofoni on rikki. Milloin mä saisin sinne hurilaa? Mitä
mitään siinä muuta. Kuula. Tää on rikki. Täältä ei lähde ääntä. Hai hai, hyvä veli! Aha, nyt mä tiedän miksi tää ei toimi. Nyt mä ihmiset tiedän miksi tää ei toimi. Mikki on ihan ehjä. Täällä on konkkamikki laitettu tänne ja tää haluis jännitesyötön tuolta. Ja sitä ei meiltä nyt sitten tule valitettavasti. Yksinkertainen tosiasia on tuo. Et semmonen tapaus. Muuten hyvä, mutta meillä ei tässä mallissa ole sitä jännitettä. Toihan se nyt oli se syy. Tällä systeemillä saa muuten ihan hyvän kuulosen mikin. Laittaa konkkamikki kapseli ja jännitesyötön, niin siitä ei nyt hirveen... Otetaas toi tosta nyt irti ja... Laitetaas toi nyt tohon ja otetaas tuolta nyt sit virta pois ja... Olkoon toi nyt hetken aikaa päällä tossa ja... Laitetaan noi nyt tosta taskuun ja... Kiinni toi laitos tohon ja... Mittalaitekin laitetaan nyt sit kiinni ja toikin laitetaan kiinni ja... Viedään tää kone takas sinne mistä tää tulikin, eli tosta kusokulmasta. Kusokulma. Laitetaan. Koitetaan sitten ruuvata. Laitetaan toi toinen kone 3-2. No niin!
nyt säädetään sit se... Se... Niinku tää... Toi deviaatiolukko. Oola! Oola from Finland! Oola! Ola, ola from Finland. German boy. Sisu, sauna ja viina! Vodka! Ei ne kuule. Nonni! Jatketaan! Antaa sen nyt olla. Antaa sen! Hallo! Mä luulen, että toi olisi nyt oikeesti tossa.